beautiful. It is, everything is nice, the open sea and everything. But those are fresh. Ja siinä tässä on varmaan paine. No kato, ne menee oikein. Joo, katoppa, ne juoksee oikein kyllä. Jani, älä ole jalon lähellä. Niin. Paistit. Justi, niin sinne samaan suuntaan justi. Voi, jos noi asuu siellä. Asuu varmaan niin. No niin, siinä ne jopas noille. Kyllähän ne nyt tajuu mennä. Kaikki muut, mitä mä tuossa katsoin, ne oli vaan jotain viinikierroksia ja kulttuurikierroksia. No niin, ja nyt totta kai kuvat oikealta. Villianiuksilta. Sitten kun katsotaan kuvia, se ei olekaan toi. Nyt tuli. Mä sain ihan hyvä. Siinä punainen matto. Joo. No, presidentin virkahuoneesta varmaan. Tämä on hieno paikka. No niin! Otetaan vettä käydä kokeilla. Joo, no sehän se on, että se maisema on niin kesä, eli tuntuu. Koitusta onko kylmä vesi. Ai niin, mä oon edellä. Tuolla menee vettä tuonne... Tuosta! Everything is nice, open sea and everything. But those are fresh. On. Siellä ei varmaan pitkään. Parikotko nyt pitää kävellä? Tästä kun me tullaan ulos.
Ajattelen, että me oltiin just tuolla noin äsken tuolla. Nyt on 2,5 metriä. Sieltä se tulee se kanava tänne sisään. Joo. Hyvän näkö. Betonirakennelmia, kato rakennetaan uutta tietä. Kyllä siellä toi. Siirtymät, joku vie Baltika tai joku. Just se. Just se. Se on niinku niin Uusi-Seelanti meitä. Joo. Jeesus. Vaikka ikinä ollut.